Olsen päävalmentaja Harri Naumanen tänään aika tyly tappio klassikkia vastaan, niin miltä toi kotijoukkueen peli näytti valmennustiimin käsin? Itse asiassa yllättävän hukassa oltiin alusta lähtien, en tiedä. Tarkoitus oli kyllä haastaa hyvää joukkuetta tänään, että olisi sillä niinku tarpeettua peli tasaisena ja saatu haastettua ihan pisteistä, mutta että en tiedä mistä johtuu, mutta oltiin kyllä alusta lähtien niin aika lailla telineissä niin sanotusti, että sitä saadaan kyllä miettiä, että oltiin joka osa-alueella aika paljon perässä vastustajaa. Viime kerran klassikki vastaan niukka 9-8 tappio Blackboxissa, niin mikä oli erona, että silloin tuli niukka tappio ja tänään tuli aikamoinen selkäsauna? Silloin oltiin, no ainakin alusta lähtien oltiin paremmin ihan niin kuin sillä mielellä, että haastetaan. Tänään tuntui, että niin oltiin vähän kattelemassa ja toivomassa, että jos me vaikka pystyttäisiin haastamaan. Ja toisaalta kaveri kyllä oli tänään niin tehokas viimeistelyssä, että niin alusta lähtien, että ei se oikeastaan jättänyt sitten juuri tavallaan epäselvyyttä, että niin kumpi tässä vie. Että jos me ei tehty mistä paikasta sisään ja kaveri aika lailla murhaavasti joka paikasta, niin kyllähän se, kyllä se veistä loputkin uskot joukkueesta. Ensi viikonloppuna matka kohti Seinäjokea, SPV:tä ja Nurmo Jymyä vastaan, niin mitä asioita nyt painottaa joukkueelle reeneissä, missä pitää erityisesti parantaa? Lista on varmaan aika pitkä tämän pelin perusteella, mutta ehkä parempi tämän pelin nyt tässä unohtaa ja tavallaan keskittyä niihin, mikä oli eilen hyvää vielä siinä ja tavallaan lähteä siitä vähän niin kuin nollista liikkeelle, että kuitenkin parhaimmillaan pystytään pelaamaan pallolla ja pallottomana aika hyvin viisikkona. Tänään ne viisikot repeili ja yksilöittää sitten ja jäätiin aika selvästi kaveria jälkeen, niin jälki on tämmöistä. Kyllä ne keinot taas parempaan pelinkin löytyy varmasti ja kyllä me ollaan parempi joukkue kuin tämä tulos nyt näytti. Kiitoksia. Kiitos. Alpo Laitila, viime kerran kun pelasti Olssin vastaan, klassikki otti niukan 9-8 voiton, tänään aika paljon selvempi voitto teidän joukkueelle, niin mikä oli erona siihen, että tänään annettiin Olssille ihan kunnon selkäsauna? No ehkä me lähdettiin tuota peliä vähän paremmin ja saatiin sitten siihen vähän onnistumisia, niin lähti semmoinen positiivinen kierre käytiin, niin ehkä se oli tänään se millä sitä otettiin reilu voitto. Teikällä se tänään henkilökohtaisesti 7 tehopistettä. Sä oot pelannut aika paljon hyökkääjänä, mutta tänään puolustajan paikalla, niin miltä tuntui maistuu pelaa pakin paikalla? Kyllä se oli hauskaa, että kyllä mä pakin paikallakin tykkään pelata, että ei mulle sille ole väliä kunhan ei maalivaiksi laiteta, että missä pelaan, että tykkäsin kyllä pelata. Teillä on seuraava peli keskiviikkona Jymyä vastaan, niin onko vielä jotain asioita, missä klassikin voisi parantaa ensi peli ajatellen? Varmasti on paljonkin asioita, mutta en nyt tässä pysty niitä lähteä analysoimaan. Että katsotaan sitten myöhemmin niitä. Kiitoksia. Kiitos. Vesa Virtanen, tänään aika komea voitto Olsista 17-3, niin mikä oli tänään klassikin puolelta niin kuin voiton avaimet? No kyllähän me saatiin hyvä lähtöpeli ja oltiin niin kuin valmistauduttu, että meillä on ollut aina vaikea paikka tulla, että muutaman kerran täällä hävittykin, että kyllä me sitten niin otettiin vähän kiukkua ja valmistauduttiin tosiaan hyvin ja se näkyi kentällä ja koko pelin oltiin kyllä hyviä. Teidän joukkueessa oli aika lailla pelkästään onnistujia, mutta oliko valmennuksen silmään yhtä kahta pelaajaa, jotka niin kuin, joiden peli olisi erityisesti miellyttänyt? No kaikkihan, kun sanoit, niin onnistui tänään hyvin ja no tietenkin äskeinen haastateltava Alpo Laitila oli 7, kun tehopiste teki tänään, että totta kai pakin paikalta se on hyvät lukemat tähän sarjaan, että, mutta tosiaan voisin luetella kaikki 15, 17 kentällä ja maalivahdin vielä, että kaikki pelasi tänään hyvin. Aloititte kauden, niin otitte muun muassa Jymyä vastaan tappia, joka on ollut ihan ehkä se paras kauden alku, mutta peli on lähtenyt rullaamaan paremmin ja paremmin, niin mikä siihen on ollut salaisuus, että peli on kulkenut paremmin kauden edetessä? No, on kulkenut paremmin ja paremmin. Alkuun oli tosiaan vähän vaikeaa, että vähän tietenkin pieniä muutoksia, kun valmennus vaihtunut, nyt tuli siihen ja vähän, että löydetään nämä omat jutut, millä tämä kehittyy ja mennään eteenpäin. Ja tavoitehan on olla silloin huhti-toukokuussa ollaan parhaimmillaan ja sitä kohti mennään. Kiitoksia. Kiitos.